Tervetuloa kaikille uuden My Team Jakson pariin, Soratrin 25, ja tänään meillä on My Team Jakson heti ensimmäinen asia on Contract Renewal, eli tullaanko me jatkamaan Russellin kanssa meidän tässä tallissa vai ei? Tullaanko me korvaamaan Russellin jonkun muun kanssa? En vielä tiedä, mutta Activities me ollaan pistetty jo valmiiksi, ja viime jaksossa mä puhuin siitä, kuinka Williamsi on kehittynyt, niin kattokaapa oikeastaan R&D-progress-historia. Siellä on koko ajan Williamsi ja Alpha Tauri saanut päivityksiä, joten voiko oikeasti olla, että kauden loppuun mennessä ne on vielä tuolla samassa levelissä, missä me muutkin. Olisi nimittäin hieno nähdä. Mutta mennäänpäs katsoa tätä ensimmäistä puolta kautta Russellin osalta. Hänen ensimmäiset ensimmäiset 7 kilpailua. Joka kilpailussa pisteellä. 2 podiumia, 2. ja 3. sijoitus. Voittoa ei ole tullut, mikä on kyllä iso pettymys, jos ihan rehellisiä ollaan. Ja sitten myös viimeiset 4 kilpailua. 1 piste. Se on tosi huono. Se on todella huono tilanne tällä hetkellä, koska kuten me nähdään, niin standingit täälläkin, niin Mercedes on lähtenyt ihan huolella meitä karkuun, joka on niinku oikeasti tosi iso pettymys, mihin mä en niinku tykkää yhtään. Ja sitä, että myös Jogan Yu McLarenilla on edellä Russellia, niin se on oikeasti niinku iso pettymys. Ja näin ollen mä oon tullut siihen päätökseen, että me ei jatketa Russellin kanssa. Me halutaan saada vielä toi joku muu kuljettaja tuomaan meille enemmän pisteitä, mitä Russell on, koska me halutaan taistella, vaikka me ollaan jo tällä hetkellä tosi kaukana Mercedestä, mutta me halutaan silti taistella Mercedestä vastaan sitä viimeisestä kaudesta ja mahdollisesti Constructor Championshipsista. Mutta kuka on sitten korvaava kuljettaja? Kuka tulee korvaamaan George Russellin? Ja joku voisi sanoa taas, että ota Nyck de Vries, mitä mulla on kommenteihin pistetty, että hänkin saisi nyt kerran ajaa jollain semmoisella autolla, mikä ei ole huono, mutta ei, se ei ole Nyck de Vries. Mä haluan saada kuljettajan, joka ottaa meille pisteitä. Hänellä on hyvä rating, ja tällä hetkellä meillä on vitsi 4 kuljettajaa tässä sarjassa, ketkä on yli 90 ratingia. Leclerc 95, Norris 95 ja Oscar Piastri 91, ja no Russell 100, mutta tämä korvaava kuljettaja tänään, se on Oscar Piastri, eli meidän My Team-sarjan ensimmäinen tallikaveri F1-22-pelissä. Sitten tässä sarjassa se oli myös season 2:lla oli meidän tallikaveri, ja nyt sitten tulee comeback meille, ja toivottavasti hänelle kelpaa tämä meidän auto, ja kyllähän se kelpaa. Rahaa meiltä löytyy, aerodynamiikka meillä on tarpeeksi hyvä, ja Larkipitti vaan sen verran, että saadaan se tänne, koska en usko, että Williamsilla noin paljon sitä rahaa on, ja kuten nähdään, niin Oscar Piastri on meidän viimeinen tallikaveri tässä sarjassa, ja myös renewataan nämä sponsorit, ja myös mikä on, koska nyt kun nämä sopimusneuvottelut oli, se varmistaa myös sen, että kauden puoliväli on mennyt, joten me tehdään niin, kuulkaa, että me käydään nyt vaihtamassa meidän liveri, eli tämä auto, mä oon tykännyt tosi paljon, miltä tää näyttää, tää palveli meitä hyvin, voi olla, että saatan ehkä viimeiseen kilpailuun vielä ottaa tämän, koska vaan siitä, että ihan reisin sanottuna mä tykkään tästä vähän enemmän kuin tästä meidän tulevasta liverista, niin sen takia me nyt tehdään tämä tämmönen vaihdos, ja itse asiassa kun nyt mietitään, niin katsotaan, halutaanko me vielä pitää toi tolleen niinku mustana vai kokeillaanko turkoosia. Mä kan katsoa, mikä näyttää paremmalta. Okei, kyllä se tässä autossa vaan paras oli tämä versio, ja tämä on meidän viimeinen myös auto, ellei sit oikeesti Abu Dhabiin haluta vielä ottaa tota meidän äskeistä autoa, koska mä oon vaan tykästynyt siihen niin paljon, miltä se onboardi näyttää. Kuten me nyt tullaan näkemään, niin ei meillä onboardista oikeastaan mitään muuta näykky vaan mustaa, mikä on sitten vähän valitettava asia, mutta mä käyn ehkä vielä laittaa mahdollisesti sponsorit tohon, mutta seuraavaksi kerraksi teiltä otetaan sitten aikajoissa mukaan, koska nythän meillä on kyllä tosiaan sprinttiviikon loppu, joten kisaamista tulee paljon ja toivottavasti saadaan hyvä viikko tästä alle, joten okei, nyt me ollaan päästy tänne ja kattokaapa, me ei ole vielä päästy siis aikajoihin, mutta kattokaa tää säätilanne. Aikajo on kuiva, sprintissä aloitetaan vesisateella, sit muuttuu kuivaksi, mutta sit loppuun tulee vettä vielä lisää. Aika jännä, ja kilpailussakin me aloitellaan kuivalla, mutta loppuun on sitten luvattu kovaa sadetta, joten aika mielenkiintoinen oikeasti viikko tulossa, ja päivityksiä ei ole tainnut tulla kenellekään, mennään katsomaan, onko saanut William. No Williams on pienen päivityksen saanut tänne, joten kyllä, ne päivittää koko ajan tuota autoa, mutta toivottavasti pääsevät vielä meidän mukaan, ja mennäänpä katsomaan sitten vielä tallimuutokset, eli tänne kun mennään, niin siellä ei ole tallimuutoksia tainnut tapahtua muuta kuin, että Oscar Piastri meille ja sitten George Russell takaisin Williamsille, eli ihan odotettu muutos tohon sitten. Tämä meidän auto siis sivusta katsottuna tämä on hienon näköinen, mä tykkään, mutta onboardi nyt sitten, niin kuin, me ei saatu edes sponsoreita tähän autoon, mikä on valitettava asia. Tämä on vähän heikompi, joten
Saa nähdä. Voi olla, että saatan sittenkin mennä takaisin siihen äskeiseen autoon vielä, mikä meillä on tuleville jaksoille. Tää tosiaan, tää video on kuvattu niin paljon aikaisemmin kuin mitä te tässä oikeasti saatte, niin mä en voi kysyä teidän mielipidettä, koska muuten mun pitäisi odottaa ite vaan niin pitkään. Niin voi olla, että tää sitten voi olla, että tää vaihtuu takaisin siihen vanhaan autoon vielä, vaan sen takia, koska se vaan näytti onboardissakin paljon kivemmalta ja kypäräkin, niin olisi sekin ehkä pitänyt vaihtaa tähän, mutta saa nyt nähdä. Voi olla, että sitten ensi jaksossa Hollannissa meillä on eri auto taas käytössä, mutta katsotaan minkälainen meidän ensimmäinen kierros tosiaan Belgian Spaassa on. On tärkeää saada hyvää aikaa jo, koska kuten me nähtiin, niin sprintti tulee olemaan tosi mielenkiintoinen sääolo tilaltaan, niin katsotaan kuinka meillä käy. Ensimmäinen sektori, me ollaan kuitenkin miinuksella toi. Nyt on semmoinen sektori muutenkin, että kaikki on niin tasaisia ja nyt kun mä nostin siipiä, mä nostin tosi paljon tänne Belgiaan nyt, mitä meillä normaalisti on. Ihan vaan, että me pärjätään kakkossektorissa, pärjätään vesisateella ja myös sekin, että koska meillä nyt kun on toi limitteri tulee vastaan, niin se ei sitten välttämättä tulisi niin nopeasti vastaan, mitä se voisi tulla pienemmillä siivillä. Mutta katsotaan nyt, minkälainen meidän ensimmäinen kierros tosiaan on täällä. Ja kyllä tämä kierros on muuten mennyt aika hyvin tähän mennessä. Et nyt kun päästään oikeastaan näihin ehkä vaikeampiin kohtiin, niin otetaan vaan aggressiivisesti sisäkanttaria, kuten nähdään vähän liikaakin jopa, mennään pikkusen pitkäksi. Ei ollut ihan ideaali linja tossa, mutta tosta saatiin hyvä ulostulo ja ollaan sekunti nopeampia Russell, joten nyt näyttää ihan hyvältä tää kierros. Kyllä meillä nyt bensa riittää loppuun asti, se nyt on hyvä juttu. Ja katsotaan, paljon tulee tässä limitteriin täyteen. 330, päästäänkö 340? Ehkä just oltais päästy, mutta mentiin vähän liikaa kanttareitten päältä, niin se sitten pikkusen hidasti. Viimeiset mutkat, tästä ei ihan saatu apexia, mutta hyvä ulostulo. Ja meidän ensimmäinen kierros on 38,6. Se on oikeasti ihan hyvä aloitus tälle viikonlopulle ja P9. Ai. No, parantamista on vielä sitten kuitenkin mukaan. Tsunodalla on siellä kärkiaika 20 nopeampi kuin Magnus, eli Red Bullilla näyttää olevan täällä Belgias vauhtia. Me ollaan Piastria vaan 600 nopeampi, eli Piastrin ihan ok, vaikka siellä 12 onkin, niin ei voi nyt tässä vaiheessa vielä paljon pyytää, jos mekään ei olla kauhean hyviä tällä ekalla kierroksella oltu. Ja Liam Lawson tippuu, Versur tippuu, molemmat Alfa Romeot jatkossa, heille iso juttu tämä, ja Russell sitten ensimmäisessä Williams-aikaajoissaan, tai comeback-ajoissaan Williamsilla, niin 19. Ensimmäinen sektorisi on meille 30 Magnussenia hitaampi, joten nyt saadaan sitten unelmien kakkosektori. Miten me jätin noinkin paljon, niin se on kyllä oikeasti mun kysymys. Meillä oikeasti tuntui ykkösmutka ja euruus menee vähän ok, mutta ei näköjään. Mutta nyt sitten tämä kakkosektori, niin tämä kun saadaan perusvarmasti vedetty, niin eiköhän se riitä ainakin Magnussenin eteen, se olisi ainakin tosi tärkeä. En sitten tiedä, kuinka tasaista tuo sitten ajat on, mutta kuten me nähdään ainakin, että Gasly on tippumassa, joten tuo on iso juttu. MM-sarjan kärkinimi tällä hetkellä, niin olisi tippumassa jo Q2, niin se olisi aika iso juttu oikeasti. Nyt kun on vielä sprinttiviikonloppukin kyseessä, että enemmän pisteitä kuin mitä normaalisti olisi tarjottavissa, niin tuo kelpaisi meille erittäin paljon. Nyt tarvittaa vaan tämä viimeinen sektori sitten onnistumaan erittäin hyvin. Me ollaan ainakin 40 Magnussenin nopeampia, se on hyvä juttu. Viimeisenä sitten bus stop chicane. Jouduttiin ehkä vähän liian aikaisin, mutta ihan okosti saatiin toi apexi tosta. Hyvä ulostulo tästä ja sit vaan katsomaan paljon meidän tämä kierros on. Se on 38,2, eli me ei loppujen lopuksi oltukaan 40 nopeampia kuin mitä Magnus se, mutta jatkoon se riittää. Se on tärkeintä ja me ollaan mukana Q3:ssa. Let's go! Tasasta on, kuten me nähdään, että siellä on kaikki alle, no vähän alle 20 sisällä, mutta Bottas tippuu. Gasly tippui, joten me nähtiin 6 eri tallia tippuvan tässä vaiheessa, niin se on iso juttu. Ja onko siellä molemmat Aston Martin, niin kuin eka Aston Martini tippui Q1:ssä. Wow. Tosi rikkinäinen kierros oli tää. Siis ei ollut, siis Q2-kierros oli paras tänä niin kuin näistä aikoista. Me ei päästä kuin vaan 10:nneksi. Mielenkiintoinen sprintti voi tulla tulos. It's wet here today and we're expecting those downpours to continue. This will make for a difficult sprint for all the teams. Let's run you through the driver grid order for today's exciting sprint. Lando Norris put in a fantastic lap yesterday and he'll start from pole position. And Yuki Tsunoda completes the front row. As we continue through the rest of the grid today, we have Joe, Sainz, Helga, Leclerc, Oscar Piastri, Doohan, Drugovic, the Flying Finn,
Bottas, Ocon, Magnussen, Gasly, Teo Pourchaire, Albon, Richard Vershaw, Liam Lawson, Russell, De Vries, Sargent, and Lance Stroll brings the grid to a close. And with preparations almost complete, let's head trackside for today's sprint. Red Bullilla alkaa jälleen kerran näyttämään siltä, että heillä olisi vauhtia täällä Belgiassa, koska kuten viime kaudellakin nähtiin, niin Red Bullithan dominoi oikeastaan täällä, ja heitä auttoi se, että vitsi mäkin keskeytin, ja siitä lähti hän rupesi menemään karkuun meitä pisteissä, mutta me otetaan kaikki Interit, kuten se myös nähdäänkin, mutta tämä on silti mielenkiintoista, kun me mennään katsomaan tosiaan tuota säätilannetta, niin se kilpailu kuitenkin vesisade loppuu, mutta alkaisi vielä uudestaan, joten keretäänkö tässä edes menemään kuivankelin renkaalle, niin se tulee olemaan suuri kysymys, mutta mennään katsomaan, kuinka meillä käy. Kauden toisessa sprintissä. Lähtö ainakin on isossa roolissa, kuten nähdään, että me saadaan ihan ok startti, jopa Druhanilla ehkä eniten ongelmia tästä kärkiporukasta. Me ehkä voidaan hakea tuohon Drugovicin rinnalle vielä, mennään varovasti vaan, ettei nyt tässä rikota mitään. Leclerc, pääsikö Piastri siihen Leclerc eteen? Me ollaan nimittäin vähän pahasti pussissa, että me ainakin saadaan parempi ulostulo kuin mitä Piastri, mutta annetaan Piastri nyt mennä siihen edelle, koska kuten me tiedetään, niin meillä ne suoravauhti nyt ei välttämättä ole se paras, kun me ollaan nostettu niitä siipiä niin paljon, mutta se muuten tulee olemaan oikeasti iso ongelma tässä nyt, kun katsotaan, ei pääse Drugovic haastamaan meitä, joten se on ihan hyvä, me otetaan puolustava linja tähän, ja ei pääse, tää on hyvä, ja meille sitten tää kakkosektori pitäisi olla se vahvi, meillä menee vähän pitkäksi tämä. Tämä on varoitusta tuosta, jos me oltaisiin jatkettu normaalisti toi linja, me oltaisiin menetetty niin paljon aikaa. Meillä on jotain pienen varoituksen tohon kohtaan, ja sitten ulkopuolelle, kun päästään haastamaan meidän uutta tallikaveria Oscar Piastria meillekin, mutta ei riitä ihan vauhti. Hyvä ulostulo, miten paljon parempi ulostulo oikeasti Piastri vastaan tohon vikasta mutkasta. Se antaa meille mahdollisuuden lähteä haastamaan jopa Leclerc, ja nyt meillä menee jarrutus tosi pitkäksi. Päästään kuitenkin siihen Piastrin eteen paremmalla. Noin kun pidempä reitti otetaan, niin saadaan parempi ulostulo, niin saadaan parempi vauhti ja noustaan Oscar Piastri eteen tässä kilpailussa. Se on hyvä juttu. Seuraavasti meillä olisi Leclerc ja Dennis Hauger siellä 5, joten ei ole Haugerinkaan alku tähän kilpailuun mikään huono ollut. Tässä on kyllä oikeasti se, että jos tämä rata kerkee kuivua, niin pitäisikö siinä oikeasti jopa harkita sitä, että ei edes mene varikolle, vaan ajaa sitten niin kuin Intereillä loppuun asti. Koska tässä kuitenkin on vaan 8 kierrosta matkaa maaliin. Tai 6 kierrosta enää. Ei ole nimittäin kierroksia, ei ole paljon. Se voisi olla nimittäin ihan mielenkiintoista nähdä, miten se olisi, mutta tässä me ollaan tosi lähellä nyt Leclerciä ja Haugeria. Leclercillä on vähän noita ongelmia näissä mutkissa. Kaasu vaan pohja mahdollisimman aikaisin, niin ei menetetä aikaa paljon. Ja rengaskulma se on ihan ok, ettei jos sen kanssa ei tule olemaan mitään ongelmia. Siinä on vaan nämä jarrutukset sitten ne pahimmat. Vähän menee pitkäksi, mutta ei pahasti. Katsotaan taas tää ulostulo tästä, onko se vaan parempi kuin Leclercillä. Onhan se. Noi siivet auttaa meitä tällä hetkellä tosi paljon. Noi siivet auttaa meitä oikeasti tällä hetkellä tosi paljon. Nyt sitten Leclerc yrittää vähän enemmän haastaa kuin mitä Piastri meitä tässä mutkassa, mutta me saadaan ulkopuolelta vaan parempi pito ja noustaan kilpailussa sijalle 6. Ja kaikille tiedoksi, niin mulla on tänne Belgian 104 AI, koska, ja itse asiassa mulla oli Ranskassakin 104 AI, koska meillä yleensä täällä menee niin vahvasti, niin mä oon nostanut tänne normaalia korkeamman AIin. Tosi hyvä ulostulo tällä kertaa vähän eri paikassa kuin missä viimeksi. Me päästään siihen Haugerin rinnalle. Ei kyllä Hauger meidän eteen pääsee, mä päästän se oikeastaan, koska en mä tohon halua nyt vitsi rintarinnan vetää vesisateella. Ei nyt riitä luotto mun auton ihan niin paljon, mutta vauhti meillä on ihan ok. Sen kanssa ei ole mitään ongelmia. Jarrutettava aikaisemmin, niin saadaan sitten hyvä kato. Hyvä mutkan sisätulo ja sitten voidaan katsoa noissa tractioneissa sitten yrittää päihittää edellä oleva auto. Kyllä toi Hauger eteen pitäisi ainakin vielä päästä tämän sprintin aikana, se on niinku yksi tavoite. Koska muuten vesisade on loppunut. Se muuten tulikin mieleen, että kattokaa nyt vesisade on loppunut. Ainut mikä tässä nyt on, niin rata on kostea. Kiinnostaa nyt nähdä, että kerkeekö rata kuivua ennen kuin sitten seuraava vesisade alkaa. DRS on tullut käyttöön. Tuo on iso juttu tämän kilpailun kannalta, että tää ratakin, niin tää on paha. En mä usko, että tässä nyt enää kukaan kuitenkaan varikolle lähtee hakemaan. Kyllä se Interillehän kuivumiseen asti ajetaan, mutta vielä kuitenkin tota vesisumuakin nousee ylös, niin tuo on paha. Tuo on kyllä paha. Mutta DRS on käytössä, se on
jospa se nyt helpottaisi meidän haastamista Hogeria vastaan. Otetaan tästä taas kattokaa hyvä ulostulo. Nyt päästä tehtiin sama mitä oltiin noin aikaisemmatkin ohitukset, niin toi on näköjään se tapa, millä nämä ohitukset nyt tässä vessatella tehdään, mutta Hoger kyllä haastaa kovasti. Otetaan me vaan tästä hyvä ulostulo siltikin. Tällä kertaa saadaan ihan hyvä semmonen, ja mikä nyt on hyvä, niin me ollaan jo edellä ennen Euruusia, ja rata on kuiva. Nyt varsinkin. Vesisade on loppunut ja rata on kuiva. Nyt ei tule enää vesisumuakaan ja... Oi, tää on muuten paha. Nyt kyllä kiinnostaa nähdä, tekeekö jotkut varikkostopin vikalle kierrokselle mentäessä. Koska tää on semmonen rata, millä ajettaisi jo vitsi kuivankelin renkailla. Ei mene ketään varikolle, joten kaikki jatkaa internellä loppuun asti. Tää on kyllä ihan mielenkiintoisen näköinen, että kuiva maa, mutta kaikki on intereillä. Me pidetään vielä Hoger meidän edessä. Mä halutaan se DRS tonne suoralle sitten, niin voidaan tehdä se viimeinen ohitus siellä sitten ja nousta vielä viidenneksi. Sehän nyt oli se meidän pienimuotoinen tavoitekin tässä. Ja kyllä se voi näyttää aika selvästikin siltä, että se onnistuu. Katsotaan nyt vaan, minkälainen tämä vauhtiero tulee olemaan. Limitteri tulee vastaan, mutta me päästään siitä ulkopuolelle. Jarrutetaan myöhemmin. Rullataan ulkopuolelle, siitä päästään sisäpuolelle ja ollaan edellä. Let's go. Vesisadetta 10 minuutin päästä, eli sitä ei nähdä enää tässä. Kyllähän sen näkee ainakin, että renkaat, ne käy kuumana. Ei ole ihan tää olosuhde ihan näitä renkaita varten tehty, vaan... Vielä bus stop shikeeni. Näin on saatu myös tämä sprintti. Saadaan vielä toivottavasti oma paras kierros tähän loppuun, niin sillä on hyvä lopettaa tämä Belgian sprintti. Norikselle nopein kierros 46.5. Ei me kyllä olla saamassa sitä. 47.5 on varmaan. 47.8 oli meidän, joten... Tämmönen sprintti tähän väliin. Ihan mielenkiintoinen. Tästä on oikeastaan hyvä mennä sitten vaan kohti... kokonaista kilpailua. Let's run you through the driver grid order for today's exciting race. Yuki Tsunoda lines up on pole position. And Zhou Guan Yu completes the front row. Looking at the rest of today's grid, we have Sainz, the Flying Finn, Helga, Leclerc, Oscar Piastri, Drugovich, Ocon, Doohan, Bottas, Norris, Magnussen, Gasly, Theo Pourchaire, Albon, Liam Lawson, Richard Vachon, De Vries, Russell, Sergeant, and Lance Stroll brings the grid to a close. With preparations almost complete, let's head down to the track. Ai että, siellä on Lando Norris ottanut lähtöruuturangaistuksia 10 kappaletta. Hän tulee lähtemään tähän kilpailuun sieltä 12. Tämä on meille iso. Me noustaan yksi sijoitus tänne ja tämä mikä hienoa katto, niin top 6 autoa. 6 eka autoa on 6 eri tallista, joten se on ihan siistiä nähdä. Ja näin, mutta siellä on Joe ja Sainz lähtemässä mediumeilla, joten voiko tos käydä niin, että jos lähdetään mediumeilla, koska mä nyt päätin niin, että voitais mekin lähteä, koska me nähdään, että tuolla toi vesisade on nimittäin tulossa, se on nimittäin iso juttu, niin jos me tehdään näin, että otetaan mediumista ja siitä mentäis softeille, niin voitais sit mahdollisesti jopa säästää nämä mediumit siihen asti, kunnes toi vesisade alkaa ja sitten voisi olla aika isokin hyöty meillä tässä kilpailussa, joten me tehdään näin ja toivotaan, että vesisade alkaisi mahdollisimman nopeasti, niin me pystyttäisiin oikeasti tekemään niin, että kaikki noi softin kuljettanut kerännyt käymään varikolla, mutta me laitetaan mediumilla siellä kärjessä ja sitten alkaa vesisade ja boom, meillä on hyvä johto. Startti on nyt tärkeä tässä vaiheessa, siellä jälleen kerran nimittäin Guan Yu Zhou kärjessä, niin oli myös tuolla Ranskassakin ja Zhou ottaa hyvän startin, Tsunodalla on ongelmia. Siellä muuten Sainzkin ottaa hyvän startin. On muuten hienon näköistä ja joku ajaa meidän perää. Se on Leclerc. Siipi on rikki hänellä ja oli kyllä ikävän näköinen tilanne, mutta pystyykö Sainz vielä haastamaan Tsunodaa tohon? Meneekö ne rintarinnan tohon ekaan mutkaan? Iso juttu olisi ainakin ja menee. Kova kamppailu siitä. Sainz nousee kilpailun kärkeen, mutta vieläkö? Vai lähtekö Joe siellä yrittää vai päästäkö me? Meillä ei riitä vauhti, tää on paha, Hoger tulee sitten taas itse kovaa vauhtia täällä ja nyt sitten vaan varovasti jarrutella aikaisin ja Zhou tekee ajovirheen, tuon iso virhe häneltä ja nyt sitten Sainz ja Tsunoda ottaa pientä osumaa täällä, joten Johan on aikamoinen startti tähän Belgian Grand Prixin tulossa. Voitaisiin ihan kohta kysellä sitä vesisadetta, että onko jo niinku luvattu tässä, että onko jotain 15-20 minuuttia vai mikä on tilanne. Paha on kyllä katsota karttaa, miten Leclerc pitää noita muita takana.
Mä en tiedä yhtään, siis enhän mä olisi tossa voinut yhtään myöhempää jarrutella, koska muuten mä olisin ajanut vitsi Sainzin tai Joe'n perään. En tiedä, Leclerc ei sitten vaan päättänyt jarruttaa ja näin ollen hän pilaa oman Belgian Grand Prixinsa siihen ja Mercedesille tää voi olla iso katastrofi. Siellä nimittäin Gaslyhan oli top 10 ulkopuolella ja siellä myös keltaista lippua samaan aikaan. Onko se vaan siitä, että porukka ajaa hitaasti vai että onko jotain tapahtunut? Ainakin Leclerc on ainut, joka varikolle menee, joten ei siellä tainnut olla muuta sitten tapahtunutkin. Ja Oscar Piastri on kuudentena, mutta hän on, mikä siinä on pahinta. Me nähdään, että hän on aika niinku, hänen takana aikamoinen jono tällä hetkellä. Se mitä tosta vesisade tai säätila, mikä? Se mitä noista säännöstä tässä pelissä voi kyllä sanoa, että jos sulla on approximate se sääasetus, eli ei ole perfekti, ei ole täydellinen, että se tapahtuu välttämättä, niin jos tulee approximateillä se, että sulla on viimeinen ruutu vesisadetta, se voi olla, että ei päästä jatkamaan. Tämmönen kilpailu ja meidän MGUH tokalla kierroksella. En mä tätä kuitenkaan odottanut tähän. Tää on toinen Belgian GP putkeen, kun meillä lahoaa moottori. Et sä ole tosissas. Meillä oli hyvät mahdollisuudet ottaa Mercedesta vastaan aika hyvät pistet. Nyt sit toivotaan, että simulointi on tehnyt tästä hyvän. Semmosen, että Piastri ottaa hyvät pisteet. Juki Tsunoda voittaa kilpailun, Lando Norris on toisena. Norris saa hyvän kilpailun aikaan, nousi 10 sijoitusta kilpailussa, ei huono häneltä. Joe ei pääse podiumille, mutta ottaa McLarenille silti hyvät pisteet. Dennis Hauger on sitten Alpinalla se podium kuljettaja, että taitaa olla Haugerillekin kauden ensimmäinen podium, ihan hyvä. Gasly saa vain yhden pisteen, no se on mulle hyvä tilanne tuolla mestaruustaistelussa. Sitten, mitäs muuta, siellä on Leclerc vasta 17, joten hänellä on ollut vähän ikävämpi kilpailu myös. Mä olin ainut keskeyttäjä valitettavasti. Standikit näyttää tämän näköiseltä. Me johdetaan MM-sarjaa 5 pisteellä, Leclerc on 14 pisteen päässä. Tsunodakin näillä pisteillä nyt on sitten jo aika lähellä meitä, joten saa nähdä, miten paljon toi tulee vaikuttamaan. Piastri kun nyt ottaa pistettä, niin hän on 17, eli hän saa ensimmäisessä Ratska Racingin viikonlopussa, niin 9 pistettä itselle, eli ihan ok, mutta tää taas meinaa sitä, että Red Bulli ohittaa meidät, joten tää on paha, mutta seuraavaksi meillä on luvassa Hollannin GP, miten meillä siellä käy, se nähdään sitten ensi jakson parissa. Kiitos kaikille, kun katsoit tätä videon, mennään kyllä seuraavan videon parissa, Soratiivi 25, heipä hei!